Tulli digitalisoituu. Digitalisaatio on paljon muutakin kuin olemassa olevien palveluiden sähköistämistä. Se on keino uudistua, tehostaa prosesseja ja tuottaa entistä parempia palveluita. Tullissa digitalisaatio on edennyt jo 90-luvulta lähtien. Tällä hetkellä yli 90% palveluistamme hoituu sähköisesti ja toimimme jo nyt ajasta ja paikasta riippumattomasti. Emme digitalisoi tekniikan ehdoilla, vaan kuuntelemme asiakkaitamme. Kehitämme helppokäyttöisiä palveluita, jotka hyödyntävät Tullin omia ja muiden viranomaisten järjestelmistä saatavia tietoja sekä muitakin yhteiskunnan tietovirtoja. Palvelun käyttäjän ei esimerkiksi tarvitse syöttää olemassa olevaa tietoa uudelleen tai ollenkaan. Häiriötilanteita emme voi välttää kokonaan, mutta tavoitteemme on, että ne näkyvät asiakkaalle mahdollisimman vähän. Digitalisaatio ei ole Tullissa itseisarvo, vaan se on keino palvella paremmin. Teknologian avulla rutiininomaiset työt voidaan siirtää entistä enemmän koneiden ja automaation hoidettavaksi. Näin vapautuu sekä omaa että asiakkaan aikaa enemmän asiantuntemusta vaativiin töihin. Saadaksemme digitalisoinnista mahdollisimman paljon irti, tarvitsemme kaikki tullilaiset mukaan. Kaipaamme uusia ideoita, ennakkoluulottomia kokeiluja ja rohkeita päätöksiä. Olemme avoimia myös Tullin ulkopuolelta tuleville uusille ideoille ja palveluille, ja avaamme yhä enemmän tietoa kaikkien hyödynnettäväksi. Meillä Tullissa digitalisaatio on yhteinen juttu. Me olemme kehityksen kärjessä, ja siellä haluamme myös pysyä. Yhdessä.